15 merkkiä siitä, että sinun on tarkoitus olla yrittäjä. Tällä videolla pohdin sitä, että mitä ominaisuuksia tulisi yrittäjällä olla. Nimeni on Sanna Dyöpert, olen brändäystylisti ja digitaalinen suunnittelija. Mä julkaisen joka tiistai videon YouTubessa, jossa mä jaan vinkkejä someen, markkinointiin, brändäämiseen, verkkosivuihin, kaikkeen mikä liittyy yrittäjän arkeen. Jos tahdot napata nämä vinkit itsellesi, niin tuu tilaa mun kanavani. Jos katsot nyt tätä videota, niin hyvin todennäköisesti sinä harkitset yrittäjäksi ryhtymistä, mikä on aivan mahtavaa. Itse olen syntynyt yrittäjäperheeseen, joten se on täysin minun veressäni. Vaikkakin en aina ole ollut yrittäjä, niin olen kuitenkin aina tiennyt sen, että se on sitä, mitä minä tahdon tehdä. Tahdoin tehdä tämän videon sen takia, koska kuulee hyvin paljon negatiivisia asioita yrittäjyydestä. Tämä on täysin ymmärrettävää, sillä eihän tämä yrittäjyys ole kaikkia varten. Vaikka ajatus työtaakan ja stressin alle murtuneesta yrittäjästä elää sitkeästi, huolellisella suunnittelulla, hyvillä pohjatiedoilla ja oikealla asenteella yrittäjyys antaa enemmän kuin ottaa. Tässä kuitenkaan ei aina se yrittäjän sisäinen palo riitä, jonka vuoksi tein listan, jossa on 15 ominaisuutta, jotka voisin kuvitella, että niiden avulla voisit päätellä, olisiko sinusta yrittäjän ainesta. Ja seuraavanlaisiin ominaisuuksiin päädyin. 1. Olet aina ollut kiinnostunut yrittäjyydestä ja ajattelet, että veisit kyllä homman maaliin, jos yrittäisit. 2. Rakastat oppia. Aina kun kuulet jotain uutta, alat heti googlettaa tätä. Nämä ovat pitäneet itseni kohdalla hyvin paikkaansa. Olen aina ollut kiinnostunut yrittäjyydestä ja etenkin siitä, että tahdon aina oppia koko ajan uutta. Yrittäjyys on itsensä kehittämistä ja jatkuvaa oppimista. Ja sitä mukaan, kun itseäsi kehität ja opit, myös yrityksesi kehittyy mukana. Ja tämä on mielestäni ainakin hyvin koukuttavaa. 3. Kun kuulet ihmisten puhuvan liikeideoista, aina ajattelet tapoja, kuinka parantaisit niitä. 4. Olet johtaja. Aina kun työskentelet ryhmässä, voit luonnollisesti ottaa vastuun. Aina kun kuulen jonkun puhuvan liikeideasta, niin minun lähtee aina mielikuvat liikkeelle, että kuinka tuon oikeasti voisi toteuttaa ja miten sitä voisi kehittää ja jalostaa eteenpäin. Vaikkakin itse olen toiminut hyvinkin vastuullisissa tehtävissä, en näe itseäni johtajana. Mutta moni yrittäjä näkee. Rakastan kuitenkin työskennellä ryhmässä. 5. kohta. Rakastat podcasteja, kirjoja ja verkkosivustoja startup-yrityksistä ja yrittäjyydestä. 6. Kun uusi idea ponnahtaa mieleesi, varmistat, että laitat sen ylös puhelimeesi. Rakastan lukea yrittäjyydestä ja startup-yrityksistä. Tämän lisäksi kyllä, minulla ponnahtelee uusia ideoita jatkuvasti. Ja kyllä, minun puhelimeni muistiinpanot ovat aivan täynnä näitä. 7. kohta. Seuraat hyvin menestyneitä yrittäjiä. 8. Olet mahtava listauksien tekemisessä ja olet aina ollut tavoiteorientoitunut. Seuraan hyvin menestyneitä yrittäjiä ja koitan heiltä ahmia kaikki opit itselleni. Tämän lisäksi olen tavoiteorientoitunut. Minulla on hyvin kirkkaasti mielessäni selvillä, että mitkä ovat minun tavoitteeni ja teen kaikkeni sen eteen, että pystyn saavuttamaan nämä tavoitteet. 9. kohta. Haluat auttaa toisia ja olet aina halunnut uran, joka vaikuttaa myönteisesti yhteiskuntaan. 10. Olet innoissasi, kun kuulet uudesta startupista ja haluaisit elää missä tahansa lähellä Silicon Valleyta. Tämä halu auttaa on sellainen käsite, jonka kanssa olen paininut todella monta vuotta. Ja ihan siitä syystä, että en ole löytänyt itselleni sitä oikeata keinoa, että kuinka voin auttaa ihmisiä. Ennen kuin nyt. Sitä ei kukaan usko ennen kuin kokeilee, että minkälaisen draivin sä saat päivääsi siitä, että sun työlläsi on suurempi merkitys. Tää asia oikeasti nostaa ihan kyyneleet silmiin, mutta minä rakastan mun työtäni aivan täydellä sydämellä. 11. kohta. Olet ammattilainen ajan hallitsemisessa ja olet tunnettu järjestelmällisyydestä. 12. Et pelkää ottaa riskiä. Se kuulostaa sinusta jännittävältä.
En ole ammattilainen ajanhallinnan suhteen enkä järjestelmällisyydessä, mutta kuitenkin pyrin sitä koko ajan kehittämään lisää. Enkä myöskään rakasta riskinottoa, mikä kuuluu yrittäjän arkeen jatkuvasti. Mutta ajan saatossa sen kanssa on kuitenkin oppinut elämään. Ja tietää sen, että tiettyjä riskejä on vaan pakko ottaa. 13. kohta. Olet aina ollut kilpailuhenkinen koulussa, urheilussa tai ystävien kanssa. 14. Olet hyvä keksimään tapoja, kuinka työskennellä fiksummin, säästää aikaa ja olla tehokkaampi. 15. Olet aina ollut erittäin luova. Jatkuvasti pyrin keksimään tapoja, että miten pystyn tehostamaan omaa työskentelyväni. Ja kuinka fiksusti voisin aina säästää aikaa ja olla järjestelmällisempi. Minä olen oikeasti aina luullut, että en ole luova. Kunnes kävi sitten niin, että aloin yrittäjäksi ja pääsin toteuttamaan itseni sitä, mitä rakastan tehdä, niin luovuus tuli kuin itsestään. Ja tällä hetkellä olen jotenkin aivan äärettömän luova. Ja oikeasti en toistakymmentä vuotta sitten voinut uskoakaan, että minussa olisi mitään luovaa. Siinä olivat minun 15 kohtaa. Löytyykö sinusta näitä ominaisuuksia? Voisi kuvitella, että jos näistä jokin useampikin kohta sopii sinuun, niin sinussa saattaisi olla yrittäjän ainesta. Mitä ominaisuuksia sinä lisäisit tähän listaan? Kommentoi tämän videon alapuolelle. Jos tykkäsit tästä videosta, niin paina tykkään-nappia ja tuu tilaa mun kanavani. Jos harkitset yrittäjyyttä tai olet aloittava yrittäjä, niin liity minun Facebook-ryhmään, jonka nimi on Rakenna oma brändisi, hashtag olen brändi. Siellä yrittäjät, freelancerit ja blokkaajat jakevat tukea ja neuvoa. Laita linkin tämän videon alapuolelle, niin liity mukaan. Kiitos kun katsoit tämän videon. Palataan taas seuraavalla videolla. Se on moikka!